Papi, vení. Oye, ¿cómo me sepa? Pase, Terry, Sata. Oye, no pe, Sata. Pase, no pe, ¿cómo me sepa? Oikein helppo, 30 aseen helppo, 300. Aseen terppo, aseen eri, 70. Aseen helppo, oikein eri, 100. Oikein helppo, tilta, oikein K, 50, aseen K. Oikein eri, vasen K, 60. Oikein helppo, jatkuu. Oikein K, 120. Oikein helppo, jatkuu. Vasen nopee, jatkuu. Oikein K, 100. Vasen eri, 60. Oikein nopee. Oikein K, 50. Oikein eri, 140. Vasen 90, 140. Vasen terppo, 40. Oikee eri, jatkuu. Hyppys, vasen nopee, oikee K. Vasen eri, 100. Oikee helppo, keti, oikee eri, 120. Oikee nopee, 80. Vasen K. Oikein eri.